Eduskunnan suuri valiokunta hyväksyi mietinnön valtioneuvoston EU-poliittisesta selonteosta 8. lokakuuta. Se arvioi mietinnössä Suomen EU-politiikan tavoitteita, EU-jäsenyyden merkitystä Suomelle, kansainvälistä tilannetta ja EU:n kehitystä sekä Suomen EU-vaikuttamista. Mietintöön jätettiin 3 vastalausetta. Eduskunnan täysistunto keskustelee mietinnöstä. Mitä asioita suuren valiokunnan eduskuntaryhmät haluavat nostaa esille, kun keskustellaan Suomen EU-politiikasta? Tärkein kysymys on tietysti, että miksi Euroopan unioni on perustettu ja miksi Suomi on ylipäätään sen jäsen. Ja se on sen takia olemassa, että meillä on paljon ongelmia, jotka koskevat suomalaisia, joita me emme pysty täällä Arkadianmäellä ratkaisemaan. Miksi? Koska ne ongelmat eivät kunnioita kansallisia rajoja. Ja silloin nämä ylikansalliset ongelmat ovat niitä yhteisiä eurooppalaisia asioita. Olemme perinteisesti ymmärtäneet muun muassa sen, että verojärjestelmät, sosiaaliturve ja niin edelleen ovat kansallisia kysymyksiä. Mutta tarvitaan ylikansallista verotusta, kuten veronkiertoon liittyvät asiat, ympäristöverot ja tämän kaltaista. Myöskin tämä omien varojen järjestelmässä tämä rahamarkkinavero eli finanssisektorin verottaminen on iso kysymys meille sosiaalidemokraateille ja sillä pohjalla olemme omia varojen järjestelmää Euroopan unionissa kehittämässä. Suomen kannalta keskeistä EU-politiikassa on toimivat sisämarkkinat. Ja meidän täytyy sen takia panostaa ennen kaikkea teknologiseen osaamiseen. Koronapandemia on osoittanut, miten riippuvaisia me ollaan muusta maailmasta, ennen kaikkea esimerkiksi Kiinasta. EU:n pitää olla entistä itsenäisempi ja entistä omavaraisempi myös teknologian saralla. Tässä ajassa maailmaa koettelee monenlaiset valtavat kriisit, ilmastokriisi, pandemiat, talouskriisit, jotka helposti kasvaa yhtä maanosaa suuremmiksi. Ja EU:n tuleekin olla kokoaan suurempi kriisien ratkaisija ja kestävä toimija. Me tarvitaan täällä sisäisesti riittävät toimet ilmastokriisin torjumiseksi ja vaikkapa veronkiertoon puuttumiseksi, tasa-arvon edistämiseksi. Mutta sen lisäksi meidän pitää toimia myös maailmalla laajemmin näiden kriisien torjumiseksi. Tämän pitää näkyä niin kauppapolitiikassa kuin EU:n yhteisessä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa. Eli meidän pitää olla kokoamme suurempi toimija. Me ollaan yksi maailman suurimmista talousalueista jo nyt, ja sitä voimaa ja valtaa on kyllä. Sitä on käytettävä kestävästi nimenomaan hyvien tarkoitusten edistämiseen koordinoidusti ja yhdessä. Monenkeskeinen yhteistyö ja arvoperustaisuus siinä erityisesti on tärkeitä asioita. Globaaleja isoja ongelmia ratkaistaan vain yhteistyöllä, ja kun se tehdään arvoperustaisesti, ihmis- ja perusoikeuksia noudattaen, rauhaa ja vapautta ylläpitäen, niin hyvä tulee. Vi jobbar för att EU ska vara ett starkt EU och kunna bära ansvar tillsammans för stora globala frågor också. Och en av dem är naturligtvis hela invandringspolitiken, flyktingpolitiken. Och Svenska Folkpartiet har lyft fram i EU-redogörelsen det att migrationspolitiken är inte bara flyktingpolitik utan migration är i allra högsta grad också alldeles vanlig invandringspolitik som är viktig för EU. EU är en åldrande kontinent eller en region och vi behöver vara attraktiva också för invandring. Perussuomalaisten mielestä Suomen pitää ajaa EU:ssa omaa kansallista etuaan. Me tarvitaan vapaakauppa-aluetta, mutta me ei tarvita mitään muuta integraatiota, ei tarvita muita maita käskemään meitä, eikä varsinkaan tarvita muiden maiden laskuja maksettavaksi. Minkälaiseen tulonsiirtounioniin ei pidä mennä, vaan pysyä EU:n alkuperäisessä tarkoituksessa kauppaliittona. Euroopan unioni on Suomen tärkein arvo-, talous- ja turvallisuuspoliittinen valinta. Kokoomus kannustaakin hallitusta tehostamaan EU-ennakkovaikuttamistaan ja keskittymään erityisesti sisämarkkinoiden osaamiseen ja kilpailukyvyn vahvistamiseen sekä talous- ja rahaliiton kestävään tulevaisuuteen. Kokoomus haluaa tehdä Euroopan unionista vahvan ja yhtenäisen ulko- ja turvallisuuspoliittisen toimijan. Euroopan lähialueiden epävakaus, Kiinan vaikutusvallan kasvu ja Venäjän kehitys edellyttävät, että Euroopan unioni pelaa samaan maaliin. Suomalaisen EU-keskustelun suurin puute on se, että me emme puhu siitä isosta kuvasta ja visiosta, mihin EU on matkalla ja mitä Suomi haluaa. Kristillisdemokraatit näkee, että EU on ennen kaikkea itsenäisten jäsenvaltion yhteistyöelin, jonka tulee keskittyä niihin asioihin, jotka tuottavat lisäarvoa kansalliseen politiikkaan. Toimivat sisämarkkinat ja työllisyyden parantaminen on muun muassa tärkeää.
Me emme hyväksy liittovaltiokehitystä ja näistä EU:n erilaisista suunnista, muun muassa lisääntyvästä yhteisvastuusta, velasta ja tulonsiirroista, niistä kaikista olisi uskallettava puhua avoimesti.